Mä tulin. Mäkin täällä yö. Tässä on Aako. Tää on täällä. Mä oon jonkun farmin vieressä. Mitäs sun kautta? Onko tässä mappi? On. Mä oon koordinaateista 09 5 1 3 5. Mä en taa tosta mapista pas. 03. 032 122. Häh? Vai onko tää? Mikä näistä on koordinaatti? Liikku. Ota kartta käteen ja liiku. Tää yksi. No 2 numeroa tässä vaihtelua. Mulla vaihtelee 3 numeroa. Tai no 2. Onko se toi kaikista ylin? No! En tuu. Hetkonen. Onko se toi kaikista ylin toi 261? Mulla tulee joku 150. Mä menen koko ajan alaspäin vuorta. Ja hetkonen. Mikä toi ylin on? Mikä ylin? Mistä sä Laittaa näet? mapin. Paina M. Sitten kun tässä on tää ihme 4 Ihme ihan näyttö. kellon vieressä. Niin. Hmm. Mikä toi on 261 11 ja nää? Mikä sulla on ylimpänä? Otas ylin 129. Sitten tulee joku vuoren kuva ja 51. Ja nyt kun mä liikun niin se vaihtelee se numero. Oota. Miksei tässä pysty laittaa... Ei, tässä pystyy laittaa merkin. Mihinkö? Tänne mappiin. Nyt Mä merkittiin lentokentän. Miksi mä näen sitä sun merkkiä? Mä tiedän vielä. Mä en tiedä edes missä mä oon. Mikä tää viiva täällä keskellä karttaa? Miten mä... Airfieldi. Niin, se justiin. Voit, et se ei oo se mun merkittämä. Nyt siinä on merkki, käy katsomassa näeksä sitä. Täällä on vaan lentokenttä täällä aika ylhäällä. Häh? Mistä mä näen, että missä mä oon? Joo. Siis aika ylhäällä tuolla oikeassa ylänurkassa on lentokenttä. Airstrippi. Mikä ihme Airstrip? Se. Siis Krasnostovin vieressä. Niin, siinä sen yläpuolella. Joo. On joku airstrippi siinä lukee. Miksi? No en mä pelannut pitkään aikaa. Miksi olis pitänyt? Paska. Mä mietin, että missä vitus mä oon. Okei. Se on oikealla aika pitkä rakennus. Tuolla joku kaupunki on ikällä puolella. Mä saatan olla tuolla. Paitsi että silloin mun vasemmalla puolella. Nyt mä en oo varma missä mä oon. Ja tässä ei taida olla tietä mun vieressä. Tuolla menee. Hetkonen. Mä taisin löytää itteni. Ei näytänytkään. Kaupunki on liian kaukana, luulisin. Tuossa menee autotie. Voisit zoomata lähemmäs, niin mä saisin tietää missä täällä mä oon. Ei sit on jäänyt kattoo, tossa on junarata. On ainakin vuorilla. Majakka. Vuoria. Kamenkka. En oo ainakaan tuolla. Sen mä tiedän, että mä oon aika lähellä rantaa. Täällä on joku oikein iso kaupunki, sen ei ainakaan. Ei. Tuolla on mettä. Tuolla on talo. Hei, nyt mä saatan olla taas lähellä oikeaa paikkaa. Saatan olla tossa kohtaa. Mitäs kaikkea kamaa mulla nyt olikaan? Täällä on joku zombi. Hyppii mua päin.
Varmaan toi yksi oikeesti valittaa koko ajan tuolla, no. Kuka? Markku. Mitä? Kaikesta. Täällä on vissi joku kissa tai joku. Kissa. Mä tiedän, että täällä huutaa joku niinku kissa. Täällä on enemmänkin taloja kuin yksi. Ohitin sen zombin tuolla. Vittu, täällä on paljon näitä zombia. Mä yritän etsiä autoa täältä. Oliko tässä paikassa paljon autoja? On taas varmaan aika mukavasti. Täällä on jotakin taloja. Mä oon tappanut varmaan 5 zombia ja... Ei varmaan mitään. Ei mitään. Zombi kävelee täällä. YKK, zombi kävelee. Eiku ABC, zombi kävelee tikapute pitkin perseeseen. Makaa ryömisen ohi äkkiä. Mä vaihdan makaroniin. Täällä on aika yksinäinen talo. Mäkin näin talo yksin, mutta sitten siellä olikin... No joo! Tulin takas Mihin sä olit? huutamaan siskellä. Miks? Mun pitää jotain vitun tölkkiä laittaa tuolla no. Zombia täällä taas lisää. Oliko tässä serverissä yhtään pelaajia? Ei. Tuskin. Miten saa oven auki? Ei kun niin varmaan hiiren keskinapista olisiko? Niin. Jos siihen tulee se kun... löysi jonkun ihmeauton täältä keskeltä tietä. Täällä on talo, mut mä en löydä siitä ovia. Nytkö se repii sun töpselit irti? Ei vielä ainakaan. Mutta siinä talossa ei oo ovea. Täällä on monta taloa, zombi tulee. Täälläkin aika monta. Zombia mä en näe. Tällä hetkellä. Ja nyt mä pystyn suunnistamaan vähän paremmin, koska mä näen, että mun molemmilla puolella menee tie. Mä oon keskellä tietä makaamassa. Mäkin makaan täällä maassa, katson nyt karttaa. Rupeen etsimään itteeni taas. Rupeen etsimään, missä on sellainen paikka, missä on pari taloa.
Etsi sieltä joku kyltti ja siinä lukee jotakin ja sitten etsit kartasta se ja sä löydät itse. Vois etsiäkin. Mä löysin jonkun. Mietin vaan, että missä täällä perseessä kyltti on sitten.